Bowser Bowser! Tervetuloa Nelin pelin pari jälleen kerran. Co-op tunnelmointia koko rahalla, vaikka kyllä ei tämän, mitään, mitään maksa. Mä oon Jason, toi on Mika, toi on Mika, mä oon Jason. Tämä on Brofield! Tere tulemasta. Hei. Hei! Ja mitäs meillä? Neljäs osa, tai neljäs chapteri. Sepä se. Getting tästä eeppisestä saagasta. Kyllä, joka lämpenee lämpenemistään. Eli jälleen kerran se on Battle Block Theater ja ei muuta kuin jytisemään. Maailman 4-1. Ja sit ihan tällainen hauska faktatieto tähän alkuun. Ei ole kumpikaan pelattu tätä niinku sitten... Sitten viime kerran. Niin. Okei. Niin tota... sen kyllä huomaa. Me vedettiin tos yks pätkä tätä tota... kun tää peli oli sitä mieltä, että meidän oli niinku... Pakko pelata niin, uudestaan. Pakko pelata uudestaan. Ja tota, feilattiin se ihan vittu 6-0. Siitä ei tahtonut tulla mitään menettiin. Jätkää osaa rakentaa pyramideja. No en osaa. Juu, feilät pyramidin rakennus. Ole sieltä. Joo, toi näyttää ihan hyvältä. Siinä kaukana. Toi ei näytä turvalliselta. Jup. Tää mennä. Varmaan toi yläkautta kuule. Tää menee vielä niin oikeesti ristiin runkkaamiseksi, ei mitään jako. Tää, eikö heitä, heitä se tohon. No voi, mä voin hyppää tän kanssa. Eikö B? Näin, katso. Aha, niin. Pikku Miko. Kävi kattoo, ettei se ole mitään siistiä. Niin, täällä on taas jemmoiset. Ihan niin. Tallekki palattiin. Me ei löytä niitä, koska me ollaan taas nyt jotenkin niinku ihan... Mene nyt vittu! Heitä se sulle. Hamehameha vaan sullekin. Hameha. Idea oli ihan oikee, mutta... Älän! Hei! Ai, niin. Ai siellä oli tommo. En mä kato, siis mä keskityin tohon appista heijaa. Niin siihen mäkin kuolin sulle. Kivespussi! Kävin heittää sen sinne ja niinku, siis mä kävelin sinne. Eikö tässä paskeinen tulee? No niin, just. Niin. Tota on kolmando. Tulee peras. Kamehameha se. No, mä. Kameha! Meha. No hyvä. Sulle ei käynyt pahasti. No ei. Kamehameha! Niin ja sit huomattiin tossa hauska... Oi perseen reikä! Ojasta lollikkoon! Ai. Hoi, eestä. Hei! Mitä toi nyt hyödytti? Tänne ylös. Tuli toi. Niin. Kun me ollaan niin kujalla. Niin tossa on aika tuo teleboardi, jos onhan on tuo kivi tippu tuo. Roi, roi. Toi näytti niin jäämä paikalta taas. No such luck. Hey, what? No niin. What gives? Why would you do that? Hey, I on. Did not mean to do that. Go, 5, 4. Hyvä. Ei haittaa. Saatiks me kaikki? Ei. No niin. Hyvä alku. Tervetuloa vaan. No niin, uutta putkea. Meillä kumpikaan pelattu tätä sitten viime näkemän eikä Ja eiku uusiks. Pärkkälä! Ja nyt huomattiin tämmönen, koska Mika ei ollut seivannut profiiliaan tähän mun boksille. Jep. Niin tota, ossipilve ollut. Niin tota,
kaikki noi aseet, mitä Mikan Charrulla oli silloin viimeksi, ei oo enää, koska... Kaikki goodiesit ja kaikki. Kaikki meni. It's gone. And it's gone. And it's gone. Mut minkä teet? Niin. Eikä sanottu vieläkään, että no, näillä mennään nyt. Niin. Tuo aina semmosen oman lisähaasteensa tähän niin. Nyt. Ei se on niin justiin. Kosmeettista. Pikkuvikoja, mitäs? Niinkö se meni? Pikkuvikoja. Taas sitä ei voi. Pikkumikoja. Pumpsis. Noin. Nyt tää menee joku tota... No, me yritetään lenkin löytää. Toi näyttää kyllä ihan niinku... Hei, tänne. Toi näyttää kyllä highly suspicious. Nää kolme täällä. Katsotaan. We are the highly of the suspicious. Ei, hassu. For real. Ei, ei jos se on. Ei sit, saatana. Oli väärässä. Missä on? Yhdestä on nyt vajaa. Niin ne helvettiin siitä. Don't do that. I will not do that. Ei kato, sehän meni vallan tota tehokkaasti. Oliks tällänen mitään hyöt? Ei kato. Wow. What? Kato, kyllä sen kanssa pystyt. Ai niin, mut se osuu tohon reunaan. Ei. Niin niin, sitä on. Tuolla oli yksi. Fail ball. Tomma löysi viimeksi, mikä oli jemma tos. Katotaas nyt. Tää homma niinko ihan pangan. Elä ammu. Elä ammu, se ammuit. Niin tekee. Ei, ai, ai. Miten toi vesi voi vaan levitortu? Doesn't make sense. Fuck you, physics. Levitoiva vesi, levitoivat lännit. Kato. Tervetuloa munkki. Millan keittiön! Ja sit näin niin. No kun se on paha, kun et sä näet sweet tossa. Revenge. Ei se mitään. Mä niin, täällä vissiin. Tää on pakko olla jotain. Niin sampi. Miten pilvi? Mitä mun? Careful now! Don't hurt yourself! En mene. Älä musta huoleen nyt tulla. Älä sano mitään. Hoida oman tonttini, perkele. Niin, totta. No niin, ammu nyt sillä sun satana. Ammu sillä sun kanonalla. Täältä on nyt kai kuin kuusi. Kuusi. Mitä? Mitä olla tämä myster? Mitä? Kyllä mä mun mielestä sillä niinku suht koht hyvin tääkin niin, katottiin. Se on joku jemma. Where is the jemma? Jemma game of infinite sadness. Nää, mun pitikin tää. Part of my cunning plan. Totally legit. Ei. Tätä on varmaan ihan helvetin mielenkiintoista kattoo, mut no. Minkäs teet? Toi näyttää aika haillisuuspiisosta sun noi pilvet. Mistä sä löysit sen? Tossa on, kato noi pilvet tossa. Niin. Pilvet oli suspicious. Suspicious clouds on suspicious. Niin, hyvää työtä. Pitää sen sut niin pois. Apple. Joo, ei aikaa. Ei tullut edelleenkään aikaa kyllä, mutta... Joo, ei välttämättä tällä kertaa. Fuck time! Fuck the rainforest. Right up the ass. Wait a minute. Ei saatu A plussaa, vaikka kerättiin kaikki. Suck my sweet asshole. Nice! Noni. Ei oikein toi... Suplekki on oikein toiminut. Niin. Trust me, I'm a doctor. Sign of trust me, bro. No. Hyvin etenee. Jäätä. Joo. Ice, baby. Tota, hetkinen. Alakautta on sit jotain ime sykkivää. No niin, siellä on lankkerä. Come here, I shall throw you.
Bonus dubs. Bonus dubs. Tota nähän nyt on tota lanka kraapumaan. Väestin nää! Mä etsin suoraan heittänyt siihen. Whee! Melkein hyppäsin sinne satanan jonkkaan. Ihan muuta vaan. Tässä on lulisa. Don't panic. Missä se paskahattu nyt on? Mä heittän ton. Tota kannat ei tosta saa sillä mitenkään pikku. Mistäkinhan se on se? Ei! Mä en tiedä mitä nyt tapahtuu. Se oli minä. Miten vittus mä... Niin. Ei mäkin rupesin kaattomaan, että kauhean... Hei, tuolla on toi kultahattu. Niin, mut... Tuolla on jotain. Tuolla on joku... Hei, mitenköhän... Ai kamala! Ai kamala. Ai kauhistuksen kanahäkki! That's how we talk in the streets! Perseen suti! Mean streets of Etelä-Haaga. Kyllä. Mean streets of Etelä-Haaga. Missä mä en siis asu. Tai, niin, asun tai ehkä. Oon asumatta ehkä. Ai! Ai ei mukaan ottanut! I'm on fire! Ei, ei, kato! No niin. Onneks alkaa. Hoi pervi! Tenders! Mä vihaan noit saatana! Voi leipää! Joo, onnesi pakko olla. Oh. Tämä lähti vihreän syteen. Ei. Tää on ollut, ollut mitään mysteerikemiä jossain jemmassa. Näissä. Aina rupee kuumottaa just toi, että on jossain ihan vitu utopista jemmassa. Oh. Kyllä ne alkaa nyt sit, varsinkin kun ei ole vähän aikaa pelattu. Niin kuin tässä sillai, niin kuin hakee bearingeja, niin huomaa kyllä, että ei ole enää sitä ihan tota alkupään kenttäosastoa. Muistaa taas, mikä on Battle Block Theaterin The Thing. No. Mikä on se juttu? Miten, miten Battle Block Theater niin kuin tikittää? What is the Battle Block Theater? Mm. What otatko is punaisen? Battle Block Theater? Sinisen pillerin! Vittumaisuuksia tuolla. Oi kauhea, tommosia vittumaisuuksia. Wow! Oppari ohes! Wow! Mä en kuollu! Hei! Et voi hyppää. Oi, no en! Ai niin. God, what the fuck? Jason pingisti, jee! Kiitos. Noin! Olen what pelastunut. What seems to be the problem? What seems to be the officer problem? Noin! Like a surgeon. No, like a sir. Ai, veljet, mä niin kuolen. En tiedä yhtään, mitä siellä tapahtuu, mutta ei kai se... Mä kuolin. Okay. Piik, tommonen... Eikö niin, pitää mennä toista kautta? Kesken. Niin, kesken. Niin tietysti. Kesken! I meant to do that. Mä katson, mä reenaan, mä harjoittelen. Repsy! Niin joo, mäkin tarvien siivet. Ai! Voi vittenskeen! Tarvien siivet. Siivet on mandatory. Ei tarvii enää. Sä voit paavanaa sinne ylös. Hiljateet. Suicidisti answer jason. Suicidisti only friend. Miten se meni? Se on teleportti meillä. En mä päässä. Oliks tuolla ylhäällä jotain? Kävit teillä on gemi, joo. Teillä okay. Ei ollut secret compartment se. Le gem. No secret compartment of ultimate joy and pleasure. For sit kun taas niinku edes pleasure. Vähän näkis mitä tekee, mut ei kai se on niin. Kill the kitties! Hittuun siitä! No niin, mä lähden sinne. Hei! Oh crap on a cracker! Sieltähän niitä taas tulee. Okei! Toi oli huono idea! No, heippa. Hitto mitä feilaa. Mä oikein tiedä mitä tolle piti oikein tehdä. Hetkinen. Tossa on tonne niinku kysymysmerkki. Niin se. Niin on se heittää. Haluukohan se nyt niinku... Ei siellä oo mitään siistiä mitä sä voit. On tää nyt jotain siistiä, tietysti. Mä luulen, että se siisti, mikä täällä on, on... Ei täällä ole mitään siipiä missään. Oota nyt. Joo, ettei niin. Ettei se vaan nyt ois kuule tässä se meidän... Niin, niin. Meidän siistimme. No kyllähän tässä ois. Kiputas sinne. Voi vee.
Joo, näinhän se homma käy, pojat ja tyttäret. Ai niin, mä voin jäädä sit tosta naamalle. Hei, ei oo kaikki. Hei, vittu! Miks et? Vai välähtikö se? En mä huomannut. En mäkään. Mä menin ihan, jos välähti, niin meni ohi. Näistä paskaa. Battle Block Theater, suck my asshole! Ai. VMP Profista. No, kyllä tästä vielä. Sitten sitä yhtä jemmanimistä imekuukkelipaikkaa etitään. No, kaikessa ei mitään. Nopea, koska muuten tuo blokkaa tuntuu. Onko niinku noin? Mietin, että ei tonnekaan. Ei siellä ole mitään. Eikö täälläkään? Ei sinne päin. Cannot go that away. No niin, ja sit nää saatana. Flying kitties! Just when you thought kitties are not bad enough, you get flying. Mene pittuun kitties. Just when you thought kitties are cute, they're not. They are made of pain. Rep. And siivet loppuu. Ai kauhistuksen kanäkko. Molemmit loppuu, siivet on myös keskisiin. Miks mun siivet loppu noin vitun nopeasti? Ilmeisesti mitä enemmän on siipiä mashaa, sitä nopeammin on loppu. Niin tekee. I did not know that. Koska mun mashasi äsken niinku elämäni henkeni edessä, koska noin sit se loppuu vielä nopeammin kuin normaalisti. Missä perkeleestä? Musta tuntuu nyt jossain vaan niinku... Hei, kokeiles! Mä otin jo tosta. Oi. Wrong button. No niin, näin. Yes. Mä yritän nyt kattoo tota. Yes. Okei. Se ei ollut täällä. Yes. Neups. Hei, vittu. Tuu meni kitis tuu handle. Tuu hoppu handle. Tuu ei oo tullut. Kamehameha. Oi, ai, kun sä oot toi kauhean rumata. Hyi tuo. Oi, ei. Hei. No niin just. Niinpä. Niin, no niin. Fucking tietysti. Ootko sä pitänyt arvata? No niin. Tuosta tostoa. Mä en pitänyt mun paranoid Mikaa sinne päälle ja mennyt hyppiä seinään vasta. Siinä lopulta. Ois pitänyt. Tää homma vielä pelittää. Se antaa nyt aata meille vaan. Mm. En tiedä mitä rasismia tää on yhtäkkiä. Oh wow. How about some faces? No niin, katsotaas. Let's check them faces. Let's check them faces. Yes, I do want to do that to the prison. Taas. Joo. Wow. Thank you. Thanks, Harry. Ilmeisesti aseet mä en saa yhtään mitteks. Mitä on viis? Joo. I do not have the goods. Ei, mut hei Venä, mähän voin tradea sunkaan. Venä. Täh. Eiks, siis tuolla on se joku ihme, tossa trading post, eiks mä pystyn niinku... Luulisin ainakin, että mä pystyn tota viskoon niitä. Tullekin päin, ootas vähän mä täältä vapauttelen tota. Siis vielä otetaan pari tuolta. Yks laatikko päin. Bollubi. Kamehameha. Nyt katsotaan. Let's check this shit out. Eli jos mennään nyt tohon, ja nyt mä painan tästä. Kommentti. Miten ne saa sen sydän? Yytä. Ei. Onkohan se sen takia, koska mulla ei oo kato... Niinku sulla ei oo nyt rohviili niin. Tuolla. Niin, rohviili. Eikä tos voi vaihtaa mulla naamoja. Voi. Sä oot antaa mulle noit tota... Langeri. Voi kikkiruus. No katsotaan, jos täällä olisi nyt jotain sit sellaista. Fuck that shit. Ota tuosta. Tulipallo oli ihan tuossa. Noni. The fireball. Ei vel. Ei vel. Choose your favorite headface and weapon. Headface. Choose your favorite headface. Kaikkea täällä on vaikka mitään helvetin kaikkea. Tietysti vanha ystävämme, The Frog Dude. Ota Frog Dude. Frog Dude on huikee. Mä oon kokeillut tulipallo jossain vaiheessa. Jätetään muuten seuraavaan jaksoon. Otetaan nyt vanha ystävämme Frog Dude. Mulla on se tulipallo silloin muistaakseni.
Chicken poki. That's badass. Silmiin. Pahat rikki menossa. Koko profisti on yksi iso pahat rikki. Kato nyt tätä maisemaa. Jumalauta. Mitä sä oot vetänyt? Vaikka mitä. Mitkä? Katsotaan. Se on liikuteltu. Raapala. Laittiin siihen. Oh yeah. Kato. Kamehameha etuken. Kamehame huku. Uhu. Haha. Oot siisti. Oli. Noniin. Kamehame fuck you. Payback's a big, big, big. You were supposed to jump. Why is this so difficult? Oi perse. What is going on? Step up. Moro. Hei! Hei! Miten loppuu? Stop lying! Tuli tänne. Pick me up, you homo. Heipä. Kauhean käskyttää sanoa. No, kun ei tässä muuten tuu mitään. Molemmat vasta pelejä. Hetki, että onks tos? Ja tossa on muuten... Kato, on vaikka sen secret. Se on teleport. Niin, niin, mut siis... Enkä menee tonne. Okei. Okay. It's a teleport to nothing! What? Niin, ei vittan! Kato joo. It's a puzzle! To end all puzzles. How the fuck is this a puzzle? Siten, että pitää tota, kato, mä heitän. Mun pitää ehtiä tohon kohille ennen kuin se tipahtaa. Kato, pois sieltä. Niin. Näin. Ja sit niin. Tohon kattoon. Ja niitä tarvii kaksi. Niin just. Now you got it! Pitääks munkin suorittaa se. Anna mennä. Niin jumalauta. Do the do! Vähemmällä heitoilla. Ai, oi! Kiitti! Hei! What the fuck are you? Wow! Tänään. Ui, serpi! Älä hyppää tänne. Joo, en. Plus noi tota... Mä hyppii itekseen tämmösen pieniä. Neljäpossut. Hei hei neljäpossut. Niit voi kutsua niinku vielä itelleen. Ahaa, okei. Puhutaan halpenturit. Possut kuten retkiä. Voi perseen reikä. Vittu mä vihaan noita saatanan paahtoleita. Lause jotain et luullut koskaan kuulevas. Ai kiva nyt se tappi. You fucking fuckball. I oh. Fucking hate toast. Toast can go suck my ass. Näin on. Semmoset niinku epätavalliset sanat aikasi aamulla. Mä vihaan paahtoleipää. Noniin. Mä en vihaa paahtoleipää, mä tykkään paahtoleipää. Ei mä dikkaan kans. Mut en tommoset, joka tekee tota mulle pahojoon. Ei vitus. Ai niin, ja sun pitää tulla kiipeen mun naaman päälle. Jälleen kerran sarjassa me sanoin, että en välttämättä uskonut kuulevani Mikan suusta ihan heti. Kipessä se nyt sitten. Tuo on välähtö meni tuo ruutu. Se ruutuun tulee se blablabla. Vihreä semmonen. Niin se on kaikki, okei. Okay. Meinaa unohtaa se. That means everything. Ai. Se ei. Kyllä tästä. No se puskee nyt vaan tuota aata, mutta imekään nyt sykkivää sitten, kun se pitää olla vaikea. Ilmeisesti kovemmat kriteerit. Kerta! Ei se haittaa. Well now. Ei se haittaa, kun pysytään siinä meidän kaikki gemit, pitää löytää. Voitko alhaa mitään? Ei. No ei se tule. Paitsi ehkä tossa on käspo, se on pittu otsi. Alright. Nope. That was all a fail. All of my nope. Kiva katsoa, onko siellä tuossa alan seinää. There wasn't any. Did you have? Kauhea siipiroa, saatana.
what I do. Noi, oi, mitä munkki? Miten mä en kuollu? I have no idea, mut älä huoli, nyt lähtee nimittäin tommonen jätkä. Nyt se lähtee myös uudestaan. Ai niin, on sulla Mr. Pro. Suck it! Toi on kyllä ehkä paras tommonen ase oikeesti ikinä. Todellakin. Se vaan niinku boss walkkaa sieltä silleen, like a sir, paikalle. Excuse me, I heard you needed some asses kicked. Would you like to hear my story about Jesus? Tai jotain. Te on rakastaa kaikkia. mä en ikinä kuullut tollaista ääntä susta. No, hyvä, ikinä. Hyvä, kun niinku ruutu päivittyy just siihen kohtaan sitten. Silleen niinku... Meen vaan ihan omassa niinku yksinöydessä siinä. Ja sitten ruutupäivitys kertoo, että sä oot kuollut. Nyt tuli tämmöstä kunnon niinku it's a puzzle of puzzle like proportions. No niin. Noi piti vaihtaa tosta. Mä en tiedä, siis se vaan nyt se estää meitä menemään takaisinpäin. Mikään hirveä. Okei, no mä oisin ajatellut, että sitä ois käytetty. No joo, kato, se on toki, mä oletan. You thought wrong. Eiku niin, ne on noit tähdet tossa joo. Niin, okei. No, pitää siis totulle kattoa nyt, koska niin. Tuolla on tosi niinku subtle toi. Niin, varsinkin jos on hirveä tota, kalapaliikkeena päällä siinä. Mm. Molemmat kiljuu täällä. Jotenkin toi menee niin helposti. Niin menee. Fuck off nyt sen sun ass kanssa. Come on, we're pushing, hauling ass here. Ihme jätkä. Totally worth it. Wait, nope. Heitto. Eps, näin just. Niin. Siis tota mä tarkoitin heitolla. En sitä sun... Niin just se näkyy. Justiin on näin. No ei pistä heijaa. Me ei päästä tonne. Nyt sä teet noin, niin mä teen näin. Jebo! Homma Roger! Kio. Exit open. Nyt jo. What? Oiskaan tää nyt kun... Oi kihveli! Olkaa tännekin tullut nyt sitten valikoita. Oh. Come here, Hitler. I am coming. Come Hitler. Mitä Aatu sano? Mitä Eeva sano Aatulle aamukahvilla? Come Hitler! Niin. Okei, se olikaan. Oh well. Niin joo. Mä en mä muista noita granaatit. En oo muistanut, että granaatin räjähtää kosketuksesta. Just like real life. No niin, vanha ystävämme Gulda Haddu. Proximity granaatti. Mä ei ollut kaukana. Aini, mutta nyt hei, nyt sit varovasti. You cannot die. Helposti. Elikkä tota, jos sä heität... Ei! Huono idea. Mutta jos tulee tollasii, uhrataan meikä, kun sulla on toi Hat of Win. Hat of Destiny. Joo. Oi, just näin. Hyvät näyttää. Noi. No niin, mä otan nyt itse uhrautuvaisuuden tosi. Kirjaimellinen. Kyllä näköjään, joo. Mene nyt vittyliiniin siitä. Missä toinen nyt? Se kuoli tohon, joo. Nyt. Be careful! Mä oon nyt ihan idiot sama, että meininkin penostas näin. Mä vaan kuolen niinku millään. Mä vaan meen täällä. Se on oikein. Pidä se linja. Joo. Totta. Eikö hei joo? Kyllä. Näinhän me tämä. Tuolla nyt... Tuolla niinku... Niin, tuollakin päin oli jotain... mitä me ehkä haluamme. Se on no, siis se possible, mut... Katsotaan mitä tulee mun pitää täällä. Tostut ei... Ei tää muuta oo, meidän pitää mennä sinne toiseen sun vaikka tapauksessa. Venästä pääsee mennä sinne. Mä just tulin täältä. You probably can too. Sä et nähny. Noit piikki ei ees näkyny perkele, et tossa ja sitten yhtäkkiä vasta pavanaa tosiaan. I go check the shit out. Fuck you! Tota joo. Tänne.
Me ylös! Do not worry. I take one for the team. Joo, you know. Hyvä työt. Postus to the rescue. Yay! Ei oo kaikki. Ei, katsotaan. Hei, tuolla on salee. Missä? Tänne. Mitä? Mitä? Tuolla. Heitä mut sinne. Ei oo. Wow. Tää on just sen näköinen. Pegees! Niin, no kun eihän tää nyt välttämättä vielä tähän oo päättynyt. Niin joo. Mä osaan mennä veden päälle. Niinpä niin, kato, nähään niin. Mut jossain nyt se on pakko siinä. No niin. Jossain se on pakko olla siinä. Moi millimetri vinoa. Maalista. Kyllä tää tästä kato pikku hiljaa. Hiljaa hyvä tulee ja muita laddeuksia. No niin, elikäs. 47, Mr. 47. Eli Hisman. Tuleeks täällä kalju- ja pukipäisiä miehiä? Noi hermostuttaa mua. Noilla on oikeesti pahat mielessä. No, kato nyt sitä. Kato nyt se on. No, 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 no. Mä en luota siihen. Mä oon rasisti. Mä näyttää erilaiset sinä. Mä vihata. Ja outta. Ihme, ettei tippunut suoraan kuolemaan. Mietin kanssa samaa, että olipa tota... armollinen peli. Joo. Omi, siis tommoinen suorastaan niinku epäilyttävä myötämielinen kohtalo. Ja yleensä vaan murhaa ihan täysin! Niin kuin muut pitää äsken. Mä olen fiilis, että tää saattais jotenkin liittyy tää hommaa. Ai perse! Mitä? Unohdin taas. Mikä nappi tekee mitäkin? Ihan niinku no, naisten kanssa. Tuta. Ai. Ei. What? Ei kun niin joo. Duppi duppi duppi. Oh! Paras musa of all time. Kyllä. Okay. Sleepy sleepy secret. Sleepy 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 secret. Jemma. Oi veljet, mitä on tapahtunut? Ei toi kävin, ei oo tuollakaan. Ei oo. Missä se fucker on? Where is that motherfucker? Et! Mä näkisin, että tässä on kaikki. Voiko olla? Joo, ei ole. Koska tää on mun mielestä mamma, että kaikkia seiniäkin hinkannut jo. Joo, eiköhän se ole. Aika hyvin kaivet. Uskotaan ja toivotaan näin. Come on, give it to us. Ja aika monta sä saat. Kaikki hyvä. Kato! Oho, oho! Nahahahais! Heitä kun löytyy kusetusluola, niin saadaan apustus. Väh. I would love to tell you where they put the gems, but I'm not gonna. Hit. Letuista kiitos sulle. Okei okay then. Väärä sun. Ei välttis. No siis ei välttis, mutta täällä on pakko olla jotain, koska... Oi! Joo, siellä jotain joo. No oli joo. Täällä on majava karhu. Fuck joo! That motherfucker right there. Menas. Tää oli just se. You son of a bitch. Vitu homo. Tää oli just se, mikä näkyy siihen. Joo, kiitti vaan letuista, vittu mä en päästä pois. Vittu on. Mikä jätkä saa. Hei, mä näin tosi niin trossa. It's not my fault! Mä oon nuori ja helposti otan vaikutteita asioista, mitä mä näen infravideoissa. Tarvitaan taas. Don't hate me because I'm beautiful. Niin, ei, toi toimii ollessakaan, kun siellä on se. Mutta we can't do anything about it yet.
Heitä. Ai vittu, kato. Munapää tuli siellä, mene. Ai kasi! Tuo tuulevi, homoneet. Mä en tiedä. Mä en kuule mene. Ass-holio! Torn-holio! No. No, täältä on tapahtunut jotain. What? Mä en nyt ymmärrä sit muuta kuin, että mä saan frisbeen naama. Okei, okay. Mä käyn voi siis... Niin, no me postaan, no. Että vois sillekään tehdä mitään. No. Se oli siinä, ilmeisesti. Wow. Melkein bombokompottu kuoli jokseen. Wow. Tässä oli täällä mitään. Voi näyttää, voi näyttää. Näyttää pahalta. Tuntuu hyvältä. Eikö niin, on kyllä toi laser tullut tuohon noin. Toi näyttää just semmoset niin perus. Ei. Se näytti semmoset perusjemmoa. Menee niinku tonne asti. Okei, tää on just semmonen niinku, että ei hyvä idis mennä tonne. Tossa on. Tule tuon nappulan päälle. Ah, oho, wii. No niin, mut. Wow. Tuolla alhaalla ei nyt ole mitään, miksi... Tuolla tässä on taas toi kysymysmerkki, joten jotenkin niin kuin perskannikka uskaltais väittää, että jostain pitäisi saada kivenmurkka, mutta eihän meillä ole mitään tapaa saada sellaista. Se pitää vaan ajoittaa. Eikö hei, mene siihen go to that thing, you see? I can do this, you know, be here. Maybe if now I do this, then something happen, like maybe come up again, yes, it does, you see, yeah. Yeah. Very, very smarty party. A smarty party. Kuka täällä ampuu? Rianatilla. Mä menen jatkeen, kuka pöllii kaikki siivet. Ai, ai, en ole mitään siipiä tollekin. Tollista. Mä otin siipiä. Hei, ai kato se... No niin, tää onkin mielenkiintoista. Joku noista Erkki Peräreimareista heittelee noit tota... Ai jotain. Niin, mutta on teleportteja. Joo. Ei se mitään, fuck you, meillä on kaikki. Tulee kamehameha teleporttien kautta. Oot tää tiukka peli, mutta tota, niin on tiukkoja miehetkin. Rupee tulee vaarallisia kenttiä. Mm. Yes, we got it now, smarta pantsa. Chatti ei stoppi hätärtönsä. Tuleeks täs nyt oikeestaan mikä speed? niin. Paniikki. Hei, kato. Sanoinkin vaan. Joo, just noin. Hyvä. Ai! Yes. Täytellistä suoritusta. Täällä ei mitään. Yes! Hyvät näyttää, paremmat tuntuu, okei. Okay. Yes! Onkohan tää nyt? Näppäpäpäp! Niin et sä pääse oikeastaan siitäkään. En olekaan noin päin. Oi! Eikä, no mut siis eikä pysty olla tossa pakkokelassa. Pitäis, ihan siinä reunassa. Ihan siinä niinku. On taas niinku analogiohjauksen ilo ja... Do it! Mä haluan tulla sinne kärjistymällä sun kanssa. No okei. Okay. Jahas! Se meni sinne jonnekin. Mä oon taas. We must build a bridge. Build a pyramid of infinite sadness. Mikä noin? Wow, mä en... Käs noin. Sleeping with the enemy. Teidän kuolema pelasti mut. Jahas. No niin, vanha ystävämme. Ota, tästä tulee taas jotain niin hienoa. God fucking... God... Saattana, kun ajatukset käy niin... niin kuin... Niin, ei se mene.
Siis niinku, meant to do that like turtle. Todellakin. Tää oli ihan selkeä homma. Wow, kiitti. Mistä? Mitä tapahtuu? Eikö toi niin, toi on vitu kamehamehaa, mikä tuli boomerangin tuolta. Ja viisas mut tonne kattopiikkeihin. Mikä näytä yhtään hyvältä. You can do it! Näin kato. It's doable. Mä vaan menin. Mä vaan menin. Eli hetkinen. Mä aika bounce. Ja sake tuot tota Hat of Golden Joys. Paitsi hetkinen tarvitsää, en ties et sä tarvitsää. Kuulakaa nyt mitä toi heittää. Meikäläinen täällä on vittu team player number one. Jotain mä en fänki sen kesken. Vittu emo. Oho. Täällä on mulle jotain. Punk. So like what? En mä tonne... Pääse? Joo, to... I'm sure you had a plan. Joo, okay. Enemmän tai vähemmän. Eikö niin, jo toi pitäis saa... Aaaa! Joo, hyvältä näyttää. Mä tässä kattelemaan tätä. I have a plan. Trust me. Joo. I know what I'm doing! Joo. Mitä vitus toi? Joo, tota, mielenkiintoisen näköinen plääni. En mä sitä yhtään kiistä. Tota, ihan ehdotuksena vaan kanssa, kun kokeilla semmoista, että kuskaa ton tonne oikeelle. Kato mitä sieltä tapahtuu. Miten mä kuskaan tätä tonne, kun sun noin rullattu? Aivan, niinpä se muuten onkin. Enkä mä voi hyppää. Eli. Saat mä donkattua sen tosta vaan niinku. Sä saat tohon noin. Sitten mä saan sitä vittu. Hehehe, vittu mä oon dorka. Noni, kokeiles nyt. Nee. Niin. Okei, tääkään nyt vielä. Mitenkään. Ah! Totta. Niin kuin mä katselin, että vaihtaako tuonne suuntia. Ei se voi ihan mitään. En pääse niinku fucking nowhere. Ei tää voi olla oikeesti. Tässä on nyt joku... We are just being a bunch of cards. Tässä joo. Nyt ollaan syvällä retardiuden yössä, koska tää ei nyt niinku... Oi mä tiedän, että nyt joku kattoo tätä ja on sille vitun urpot syntypitty! Sen sen edelläutut, että sä tatuat tässä blablabla. Sori nyt vaan, me ei olla niin fiksuja, mitä me näytetään. Se on yleinen virhe. Siis... Tää saa tohon niinku pysähtymään. Jos mä can I stop it my body? Yes I can. Miksi mä tein nyt tää suuntiin? Niin, totta. Niin. Just ongelma oli se, että sun olis vaan pitänyt pysyä paikalla. Niin. No niin, kato, hienoa. Se on ihan liian helppoa. Fuck helppous. Fuck helppous, joo, in the ass. Kattakaa, tässä on teille hippivarpaat. Helppouden kunniaksi. Ei saatana. Hippivarpaat. Jesus Christ. Oh. Me ollaan liian vanhoja pääsyneet tähän selkeästi. Jees Louis! No niin, mut sit lähtee. Kaikin kattu, mä pierasen sen kunniaksi. Saadaan hei, vähän... Ai. Lähti hiljainen hit. No niin, enjoy it. Mä säästin sitä ihan sulle. Paskeen. Shut up! Ja nyt on kiire. Taas nyt on kiire, niin vittu aina. Ei, nyt on oikein. Ah! Sä olet, että on kiire. Joo. Okei, hyvä tietää. Let's go! Ai! Niin, että se munapää seisoo. Niin, se toisen pitää houkutella se. Got it. Täällä on varmaan jotain. Eiköhän. Paitsi, kivi. Niin joo.
The Rock. Throw the goddamn... Oi! Ja toisen pitää ottaa vastaan. Joo, joo, joo. Tämähän on selkeä homma. Kyllä, kyllä. Aista sinä mäyrä, mikä he vittu toi on. No siis toi koira mäyrä. Majava. What the hell? Ränki! Reo. Aivan, no niin. It's a puzzle. What? Olisiko näin? Too much puzzle for my brain box. No niin, that was many puzzles. That was my manly word. No niin, mä en nyt taas osaa. Mene nyt. Pitty thunder. Voihan kiveksellä silmään. I failed it. Mä veikkaan, että tuo pitää saada. Niin, no. Tuu tänne, tuo pitää saada tonne. Joo. Me tonne. Niin joo, nyt sinne perä jähtelee jo. Niin joo, totta. Eli se pitää niin se saada pitäis saada tähän, okei. Okay. No, sä et voi mennä venaasta siihen, niin. Mun pitää vaan suoriuttuu! And I did. Hieno suoritus. Niin vittu, mä nyt ollaan menossa. No. Mä luulen tiiäksä, että... Tänne vasemmalle ylös sinne. Tänne? Kyllä. Yeah, boast! Kiire. Busy bee! Toast! Fuck the toast in the ass! Toast cannons! Then toast! Then fuck you! Then toast! Toast on... Die in a fire toast! Hei, fuck off! Vittu sammas, mister sammas toi. Armageddon batteri, mulla ei havaintoimis vaan, mä oon tuolla. Oi! Ai niin, nää on jotain puolueet tuolla on sammakkoja. Niin, mut tuolla on Mikä on? Kun ei taidot riitä. Toasts, frogs, fucking shits and giggles. Dogs and cats cannons. Living together, fucking pandemonium. Olikohan meille kaikki? Joo, okei. Wow! Why would you do that? I don't know. I have many problems. Niin me ei voida mennä samaan aikaan. Roy. Mut hetkinen, mites vitussa mä nyt tän taataan? Sama esimerkiksi tähän, jaa. Siis sun pitää tulla tonne ylös, et toi tulee toi. Nyt hyppää siit sinne. Vai tietysti niin on, koska silti jos mä oon tossa, niin pitää synkronisoida. Tää on tosta synkkyys, okei. Okay. No. Aika. Joo, no jee. Sen pitää hengää siinä, kato. Joo. Joo. Entä mun on taas paitsi. Ui, majava karhuhamo! Majava karhuhamo. Majava karhu. Hei, tuu tänne. Come here, you smelly. Tuo on tingiä. Mä tiedän, että siellä on fucking tingiä. Pitääköhän mun tota... Mitä sama aika? Kiire! No mä kyllä hyvä saa. Noin, fuck you. Ai. Vittu sun kanssa. No mut hei, me saatiin se siinä. Vittu mun kanssa. No niin, tää menee niin paljon. No totepä. God fucking damn it. Maailmat pois. hetkinen! Tuo on teleportti tuolla ylhäällä. Aika tajaa. Roit. Miau. Pirs! No joo. Where's the? Nye! Do it! I will. Nice. Yo! Don't fuck it up! I will not fuck it up! Don't fuck it up, Jason! Don't fuck it up! Oh! No niin. In the face of danger, kill yourself! Woohoo!
13 sekuntia, 12 sekuntia, 13 sekuntia, 14 sekuntia, 9 million 1 G. Kaksi sekuntia, ei tullut enää mitään sanojakaan enää. Battle plop, theater, you're killing me. Take my dainty hand as I whisk you back to a time long forgotten. Long before the poop hit the fan here. The year was 1759, whatever. Self-made billionaire, cat fanatic, and theatrics aficionado Perham Furbottom set out to create the biggest, ritziest, most thrill-inducingest theater ever. And he did. And it was the talk of the town. Trust me, if you weren't there, you were most assuredly square. People were seriously like, what, you weren't there? What are you, a nerd? Opening night was a thing to behold, as Lord Furbottom organized the grandest, jaw-droppingest show ever seen. There was explosions and dancing girls who exploded, exotic animals who exploded, incredible feats of magic and wonder with fantastic production values all around. Furbottom sat for days on end, marveling at his breathtaking creation and packing handfuls of delicious, buttery popcorn into his mouth. But alas, his illogical contempt for intermissions ultimately caused his demise. During the show, Furbottom passed away, having pooped himself to death on the way to the bathroom. Legend says he clenched his butt as hard as he could, but his weak chest just came out. Furbottom left nothing behind but his beloved theater, his precious kitties, his hat, and of course his bloated corpse, which was lovingly drifted out to sea and immediately ravaged by sharks. And that, children, is the legend of Perham Furbottom, a respectable and apparently delicious a gentleman. But the show must go on, right? Right. For thousands of years, Perham's hat passed from head to head, leader to leader, and the theater still operates to this very day. And what a piece of crap it's become. I bet Perham is rolling over in his sharks right now. I mean, everything's poorly run, and the whole place stinks like pee and feet. And with everyone involved walking a fine line between moodiness and full-blown insanity, it's only a matter of time before something truly horrifying happens. But try to keep a sunny disposition as you sink further into darkness, yeah? Nobody likes to cry, baby. Ei saata. Ne on niin parhaat oikeesti nuo kutskenet. Tää on kyllä siis, tää on edelleenkin ihan loistopeli. Toi huumori putoaa ihan kympillä, mutta tota, niin kun alkaa nyt pikkuhiljaa näkyä, niin okei, me ollaan nyt vaan väsyneitä ja tota... Ja harjoituksen puutteessa. Erittäin pahasti ruosteessa. Pikkuhiljaa. No mut siinä oli Battle Block Theater Chapter 3. 4. 4. 34, 29, 7. Tää ei oo mikään kolmin peli, hei. Whatever. Kyllä. Mitä, en mä tiedä. Neljäs chapteri takana, viides edessä, kuin monta, kuin pahaks tää vielä menee, ei tiedä. Tää kuin kiinalaista vesikidutusta. Mut sillä lailla hyvällä tavalla. Niin. Semmosta niinku ystävällistä kiinalaista vesikidutusta. Kyllä. Vesikidutusta rakkaudella. Niin. Vähän niinku nelipelikin niin. Toisinaan. Toi on Mika, mä oon Jason, toi on Mika. Ja Battle Block Theater jatkuu. Tämähän oli, on ja tulee aina ikuisesti olemaan Brofist! Tästä on hyvä jatkaa. Pitäkää itsenne juuri sellaisena kuin olette. Cheery eww! Up in the ass of Timo. Vittu, haistakaa kaikki kives, puus, sinne on vaat, riippuvaista sorttia. Kuulostaa vähän ylpeilyriin, jos sanoin. Sit pyörii kaikki. Vittu! Sit kaat boksi.
Great success! Vittu jees, hyvä juttu, no niin.